mikä sinun nimesi on? Jenni, hei, ja sieltä tulee Johanna. No niin tulkaa istumaan tänne oviakkoon tänne näin. Mistä kaukaa te olette tulleet? Kuopio. Ja Kuopiosta? Kuopion vieressä, niin joo. Niin, eikö se niinku... Joo, mulla on parempi ne vanhat nimet, kun mä tunnen paremmin. Joo. Nykyään kun sanon, että Oulusta, niin sehän voi olla ihan mistä vaan. Joo. Kyllä joo, ne menee paremmin ne vanhat nimet mullakin. Joo. Koska se tuli sitten Rovaniemelle? Tänään, joo. Hiihtäinkö pääsitte? Ihan ajettiin. Ihan autolla ajaet, joo. Niin. Mites Vehmersalmella oli lunta? Meneekö täällä? Niin mulla on vähän semmoinen tunne kanssa, että sieltä taisi tulla... Tää menee ihan hassusti, että mitä pohjoisempaa tultiin, niin teet vaan paranee koko ajan. Kyllä, joo, näin se on mennyt nyt näin tänä talvena, että ja meillä on vaan kylmempi kuitenkin. Niin, no oliko se tuntunut vähän? Eilen oli 15 astetta pakkasta meillä. Mutta tosiaan lumisade oli kaikki teillä. Joo, se on siitä Tampereen ja Kuopion välissä, niin siellä on tullut kaikista eniten. Joo, mutta joskus näinkin päivänä, kyllä me tänne lunta vielä joulussa, ei siinä mitään. Jos ei muuta, niin täytyy aukaista toi vanha pakastella kaappi ja lapioida sieltä kaikki vanhat pois. Joo. Ja sitten pitää soittaa pakkasjukolle, että nyt tää on. Niin, sä vois kanssa lähettää sieltä puolelta kyllä tänne, se on totta. Joo. Ei koskaan tuossa tullut mieleen. Hyvä, että tuli ihan sanotuksi tuokin. No niin, joo. Eihän silloin mitään tekemistä silloin jouluna, kun hän tulee vasta sitten 2 viikon päästä siitä. Joo. Kyllä. Mutta hei, tulkaa lähemmäs tähän näin. No niin. Hyvä. Oi, sehän meni hienosti. No niin, noin. Koska te lähdette se takaisinpäin eteenpäin? Maanantaina sitten, joo. Ei sitä heti lähetä. Eikö tänne saakka tulee, niin eikö tuosta, joo. Se on mukava. Joo. Mut sitten me nähdään seuraavaan kerran 46 päivän päästä Vehmersalmellako. Sillä päin tulossa sitten joulutiedellä. No jouluaattona olisi tarkoitus tulla kyllä, että jos olette Kotosalla, niin sinne tullaan. Katsotaan. Joo. Se voi olla, että tullaanko me Kemiin vai ollaanko me Kuopissa. Mä vähän veikkaan, että me kallistuttaisiin se Kemiin taas tänäkin jouluna. Se on vähän semmoinen perinne ollut meillä. Selvä, joo, olette siellä sitten. Joo, se on kiva, se on perhejouluhan on kaikista kivoin kyllä, joo. Se on mukava sitten, joo. Mutta hei, sinne voi sinne lahjallista perään kirjoittaa sitten, missä te olette. Joo, tuosta vähän lähemmäs tähän näin. Noin, ja sitten saadaan sulle kanssa sinne. Noin, hyvä. Noin. Paljon kiitoksia, oikein paljon kiitoksia. Ja jouluna nähdään sitten. Kiva. No niin.